Hello! Eli tänään mä kuvaan tän kysymys-vastausvideon, joka mun pitänyt kuvata jo tosi pitkä aika sitten, mutta mä en oo saanut vaan sitä jotenkin aikaiseksi. Mulla on ne kysymykset kännykästä, mitä te ootte laittanut siihen mun kuvaan Instagramissa. Eli miksi mä aloitin tupaamisen, niin en mä oikeastaan tiedä. Mä halusin vaan kokeilla, kun se näytti niin kivalta, niin halusin kokeilla sitten sitä ja ollaan tässä. Lempivaatekaupat, varmaan Kupus, Pickpock, New Yorker ja nää tällaiset. Jos saisin päättää, missä maassa mä asuisin, niin mä asuisin varmaan Ruotsissa tai Suomessa. Millä editoin mun videot, niin mä editoin Undershare. Tässä on nimi. Videoeditorilla ja koiraväskissa. Kissa ehdottomasti, koska meillä on 3 kissaa. Mikä on mun huoneen numero koulussa? No jos silleen todistuksesta, niin 8. Ja sitten kokeissa 8-. Mistä mä keksin mun kanavan nimen, niin mä halusin siitä semmoisen yksinkertaisen, mut mä en halunnut niinku pelkkä Henrikka. Niin sitten mä päätin, että niinku silleen laitan vaan Henrikka, koska niin en mä oikein tiedä. Se vaan tuli jostain. Mitä tekisin, jos raha ei olisi este, niin mä halusin käydä avaruudessa ainakin joskus ja tehdä kaikkea tällaista siistiä. Kuinka kauan mä oon tehnyt tubevideoita? 3 vuotta vissiin. Mä aloitin 9-vuotiaana. Mä aloitin ensimmäisen videon. Ja se oli LPS-video. Kaikki varmaan tietää, mitä tarkoittaa petsit. Niin tein petsivideoita. Ja sit mulla on ollut, sen jälkeen mä aloitin mun kaverin kanssa vlogeja tekemään. Ja sitten mä tein yhdelle toiselle kanavalle vlogeja. Ja nyt mä aloitin sitten viime syksynä tämän kanavan jääkiekko vai taitoluistelu. Taitoluistelu ehdottomasti. Mä oon harrastanut 8 vuotta taitoluistelua. Aloitin 2-vuotiaana ja lopetin 10-vuotiaana. Montako kertaa mä värjän hiuksia? Mä värjän pinkki, ruskea, violetti. Mä oon värjännyt 3 värillä, no ainakin 6 kertaa. Mut mä en oo värjännyt koko hiuksia, mä oon värjännyt latvat. Ja nyt on tässä vielä ruskeroita. Mut mä yritän kasvattaa nää kokonaan pois. Mikä kamera mulla on? Mulla on Canon EOS 1200D. Ja se on tosi hyvä kamera minun mielestä. Järjestelmäkamera siis. Ja sitten viimeinen kysymys. Onko YouTube-videoiden tekeminen kivaa? Niin on todellakin siis. Minä rakastan videoiden kuvaamista ja videoiden muokkaamista. Mä yritän tehdä ne mahdollisimman huolellisesti, niin sen takia mulla tulee aika harvoin videoita. Mut joo, tässä oli tää video. Somet on tuolla alhaalla kuvauksessa. Ja joo, nähdään ensi videossa. Moi moi!